Meidän Toivakan apinapuisto on parkour-puisto ja tämmöinen lihas kehonhallinta voimaharjoittelupuisto. Siis me järjestettiin nuorille yläkouluikäisille unelmapaja. Ja he keksi sitten semmoisen seikkailupuiston, jonka he itse nimesivät apinapuistoksi. Ja me lähdettiin sitten kolmannen sektorin toimijat toteuttamaan tätä heidän unelmaansa. Ja me otettiin vaan lisäapua siihen Parkour Akatemiasta niin, että saatiin se kaikki turvallisuuskriteerit ja normit täyttäväksi puistoksi. Me vähän veikkaat, että ei ole päivää, että siellä ei käyttäjiä olisi. Siis ihan niin kuin loma-aikanakin. Kesällä se otettiin heti käyttöön kyllä tosi aktiivisesti ja vilinää ja huisketta siellä on riittänyt. Muun muassa meidän 2-vuotias on erittäin innostunut parkouraaja tuolla meidän apinapuistossa. On me itsekin käynyt. On me mies käynyt. On siellä aikuisia. Toivakan kuntakin lähti tähän tosi hienosti mukaan. Eli me saatiin Toivakan kunnan kautta tuo alue. Ja paikka mihin rakentaa sekä RC-radalle että apinapuistolle. Eli RC-rata on pienoisautoille tarkoitettu rata. Kyllä me uskotaan, että tänne tulee niin harrastajia ja kilpailijoita niin ympäri Suomea sitten, kun saadaan järjestettyä kilpailuita.